Osana tätä esitystä ajattelin käydä läpi niitä sukusiteitä, joilla Vienan ja erityisesti Vuonnisen runosuvut liittyvät toisiinsa. Tässä on kuvattu joitakin yhteyksiä, mutta niitä on varmasti monia muitakin. Tämä esitys perustuu kirjallisuuteen ja vuosien varrella tekemäni tutkimukseen ja lopuksi sitten Sari-Maarit Karjalaiselta saatuihin tietoihin, jotka liittyvät erityisesti 1700-luvun lopun ja 1800-luvun alun kirkonkirjoihin ja rippikirjoihin. Sarilla on ainutlaatuinen lähdeaineisto tällaista tutkimusta varten. Harmi vaan, että jotkin yhteydet selvisivät vasta kirjan julkaisemisen jälkeen, mutta siltä osin pääsette uunituoreen tiedon äärelle. Aloitetaan runonlaulaja André Malisesta. Hänen tiedetään syntyneen noin vuonna 1777 tai muutama vuosi sen jälkeen. Syntymävuodesta on monta tietoa, kuten Vienassa yleensäkin. Kuten kirjassakin kerrotaan, Malisia on Vuonisessa kahta eri haaraa, joilla luultavasti on sukuyhteys, vaikka sitä ei asiakirjalähteistä vielä ole voitukaan osoittaa. Andrei oli Larka Ivanov-Malejevin haaraa, joka mainitaan jo verorevisiossa 1678 Vuonisessa. Andrei oli yksi kuuluisimmista Vuonisen runonlaulajista, ehkä koko Vienankin. Vuonna 1801 Andrei, joka oli tuolloin parissakymmenissä, meni naimisiin. Vaimo oli Matrona Ivanova, joka oli syntynyt 1775. Vasta äskettäin löytyi tämä vihkimerkintä, josta havaittiin, että Matrona oli kotoisin Latvajärveltä ja hänen isänsä oli Iivan Perttunen. Iivanoita oli siellä Latvajärven Perttusen perheessä 3. Tämä Matronan isä kulki nimellä Suuri Iivana. Suurella Iivanalla oli poika Arhippa, jonka jälkimaailma tuntee Arhippa Perttusena. Andrein vaimo oli siis Arhipan sisar. Arhippa oli Miihkali Perttusen isä, ja tässä kuvassa on kuvaveistäjä Alpo Sailan patsas runolaulaja Miihkali Arhippainen vuodelta 1973. Tämä on siis ensimmäinen kiinnostava yhteys sukujen välillä. Seuraavaksi sitten Andrei ja Matrona saivat säällisessä järjestyksessä lapsia, joista ollaankin voitu lukea kirjallisuudesta. Lapsia oli ainakin 7, pojat Vasili ja Jyrki, Andrein pojat sekä 5 tytärtä. Tyttäristä ainakin Moaria osasi runoja. Häntä laulatti Pistojärven Suvannossa Arvid Genets. Historiankirjoihin Moaria jäi nimellä Rotjosen akka, kun oli Rodionovin kanssa naimisissa. Mieheksi vartuttuaan Andrein vanhin poika Vasili sitten otti vaimon Jefimia eli Jouki Petrovnan, joka oli kotoisin Vuokkiniemen Tsenan pienestä kylästä. Jefimia oli Tsenan kuuluisimman runonlaulajan Tsena-Pekan Petri Kettusen eli Semenovin ja tämän Ylikiimingistä kotoisin olleen vaimon Maria Runtin tytär. Tästä Tsena-Pekasta on paljon tietoa Lotte Tarkan väitöskirjassa Rajarahvaan laulu. Tässä siis toinen kiinnostava yhteys sukujen välillä. Vasili Malinen ja Jefimia Kettunen saivat 8 lasta, 6 tyttöä ja 2 poikaa. Meidän tarkastelumme kannalta kiinnostavin on tytär Agafia eli Okahvi, jota kutsuttiin syntymäpaikan mukaan Haapakuotkuen Okahviksi. Hän syntyi 1830-luvun alussa ja tuossa kuvassa, jonka on ottanut Paula Harju, hän on yli 80-vuotias. Aikuistuttuaan Okahvi meni naimisiin Lonkasta kotoisin olleen Siitari Bogdanovin eli karjalaisen kanssa. Heillekin syntyi 8 lasta, kaikki tyttäriä. Tunnetuin heistä oli Anni Lehtonen, hänkin runonlaulaja. Tämän Siitarin juuret menevät Lonkan karjalaisiin, joiden joukossa oli kuuluisia runonlaulajia heilläkin. Siitarin isä Simana oli yksi 3 veljeksistä, joita Lonkassa asui. Muut olivat Martiska ja Hilippä. Tämä kolmikko sai mainetta myös porovarkauksistaan.
näistäkin on seikkaperäinen selvitys siellä Lotte Tarkan kirjassa. Suomen puolen lähteessä veljesten isän nimenä on Andersson, mutta perimätiedossa Vienassa kulkee tieto Vaassila-Karjalaisesta, joka tuli Suomesta, asettui Vuonniseen, meni siellä naimisiin paikallisen tytön kanssa, mutta omien sanojensa mukaan tuli kylässä vihatuksi ja muutti siksi rajan lähelle Lonkkaan. Tätä Vaassilaa on Sarin kanssa etsitty vuosikaudet Vienan puolen kirjoista kissojen ja koirien kanssa, mutta vielä ei ole löytynyt. Nyt ollaan jo päästy niin pitkälle, että ilmeisesti veljet asuivat kylässä pidempään kuin on uskottu. Veljesten äiti Maria kuoli 1832, mutta Vaassilasta ei ole jälkeä metrikoissa tai rippikirjoissa, mikä on vähän mystinen juttu. Mutta tässä siis 3. runosukujen välinen yhteys. Äsken oli puhetta Simanan veljestä Hilipasta, Filip Bogdanovista. Hänellä oli vaimona Vassa eli Vasilissa Ignatjeva Lettijeva Vuonnisesta. Lettijevin suvusta ei juuri ole jäänyt jälkiä runonlaulajista. Parilla tiedetään olleen 2 lasta, joista tästä katsotaan poikaa Jehrimää. Hän syntyi 1809 ja meni myöhemmin naimisiin Natalia Vasiljeva-nimisen naisen kanssa. Tämä Natalia ei ole enempää eikä vähempää kuin Vaassila Kieleväisen runonlaulaja Vaassila Kieleväisen tytär. Vaassila Kieleväinen oli naimisissa 2 kertaa ja Natalia on hänen ensimmäisestä avioliitostaan Fekla Savastianovan kanssa. Näin löytyi 4. yhteys, kun Kieleväisen runosukukin kiedottiin tähän kuvioon. Tässä viimeisessä kuvassa ympyrä sulkeutuu. Olin pitkään miettinyt tätä Feklaa ja pohtinut, mahtaisiko hän olla Ontrein sisar, sillä Ontreilla tiedettiin olevan tämän niminen sisko. Vaassila Kieleväisen vaimolle ei kuitenkaan tuntunut löytyvän patronyymiä mistään. Vasta muutamia viikkoja sitten tälle löytyi vahvistus, kun Sari löysi kastemerkinnän, jossa Feklan patronyymi mainittiin. Kun Vuonnisessa ei ole muita Savastian nimisiä tuohon aikaan ja kun kastemerkintöjen kummiustiedot vahvistivat asian, merkitsi tämä sitä, että Fekla todellakin oli ontreimallisen sisar. Tässä on vain yksi reitti näiden sukujen yhteyksistä, mutta niitä on toki monia muitakin. Minulle nämä yhteydet kuvaavat erityisesti sitä vienalaista käsitystä heimolaisuudesta, että vaikka ei ihan lähisukua ollakaan, niin heimolaisia ainakin. Luonnollisesti, kun on pitkään asuttu kylässä, joka on ollut kaukana keskuksista, käy myöskin niin, että sukujen välille syntyy satojen vuosien kuluessa lukuisia avioyhteyksiä ja näin tietysti myös Vuonnisessa.